Keväällä 1944, kun Suomen ja Neuvostoliiton välistä jatkosotaa oli käyty lähes 3 vuotta, antoi Stalin käskyn Suomen lopullisesta murskaamisesta. Tähän tarkoitukseen Neuvostoliiton ylijohto varasi noin 500 000 hyvin varustettua ja koulutettua sotilasta. Tämän mahtavan armeijan oli määrä olla Helsingissä jo runsaan kuukauden päästä hyökkäyksen aloittamisesta. Se olisi tiennyt Suomen miehitystä ja itsenäisyyden menetystä.